Mä aion teille kertoa nyt sitten niistä kokemuksista, mitä mulla on tuolta Tampereen kaupungin maahanmuuttajien psykiatrian poliklinikalta. Tässä on jo paljon sellaisia asioita, mitä on jo tänä aamuna puhuttu. Jopa presidentti puhuu monia sellaisia asioita, mitä tässä aion myöskin sanoa. Eli Tarja Halonen siis. Ja mutta niitä aina voi kerrata ja niistä aina löytyy vähän jotakin uutta. Eli tämä meidän poliklinikka lyhyesti niin on toiminut vuodesta 1996 ja meillä hoidetaan aikuisia pakolaistaustaisia oleskeluluvan saaneita maahanmuuttajia. Nykyään ei ole enää hoidettu turvapaikanhakijoita, niitäkin hoidettiin monta vuotta. Sen lisäksi sitten on järjestetty koulutusta ja konsultaatioita. Meillä on tällä hetkellä oikein hyvä tilanne verrattuna aikaisempiin, että meillä on jopa 6 työntekijää, joista 3 on kokopäiväistä. Aikaisemmin meitä oli 2,5 pienimmillään, tai ihan pienimmillään meitä on ollut jopa 1, että mä oon ihan yksin tehnyt sitä työtä välillä, mutta pitkään tehtiin 3 henkilön voimin ja sitten välillä vielä vähemmälläkin, mutta nyt ollaan saatu vähän lisäresursseja, että ollaan saatu sitten sinne psykologi 1,5 vuotta sitten ja nyt sairaanhoitaja viime syksynä myöskin, joka nyt jatkaa. Ja toimintaterapeutista pieni palanen myös. Nämä kaikki työntekijät ovat jotenkin tärkeitä tässä työssä. Tässä tarvitaan hyvin monipuolista osaamista ja erilaisia lähestymistapoja. Ja meillä on potilaita vuosittain ollut pitkään jo hoidossa semmoinen noin 200, välillä enemmän ja välillä vähemmän, ja käyntiä semmoinen 2500 suunnilleen. Ja tehdään hyvin monenlaista työtä, on yksilökäyntejä, perhekäyntejä. Tehdään kotikäyntiäkin mahdollisuuksien mukaan, ryhmäkäyntiä ja verkostotyötä. Se on tärkeää tässä, että meillä on esimerkiksi pitkään Tampereella ollut sellainen käytäntö, että meillä on ollut tämmöiset yhteispalaverit kotouttavan sosiaalitoimen ja terveydenhoitajien kanssa ihan jo 15 vuotta ainakin kerran kuukaudessa. Ja siitä oli juuri puhetta, että sellainen olisi hyödyllistä varmaan jossakin muuallakin, että olisi ihan semmoista henkilökohtaista yhteistyötä ja tapaamista muidenkin ihmisten kanssa, jotka tekee tätä työtä, ja se on myöskin tässä tunnistamisessa ja ongelmien selvittelyssä tärkeä asia. Vielä muistin virkistämiseksi tämä, että kun puhutaan pakolaisten hoitamisesta, niin sitten aina voidaan sotkea myöskin muut maahanmuuttajat ja sitten ketkä on turvapaikanhakijoita ja muita. Eli jos pakolaisista puhutaan, niin yleensä silloin puhutaan sitten nimenomaan niistä ihmisistä, joille jo on oleskelulupa Suomessa, että he on joko sitten oleskeluluvan saaneita turvapaikanhakijoita tai sitten kiintiöpakolaisia. Ja turvapaikanhakijoilla sitten on ihan oma tilanteensa, niin kuin tässä kuultiin, että kun heillä on se elämäntilanne, se, että he ei tiedä, mitä heille tapahtuu ja kuinka heille käy ja selviävätkö hengissä, niin heillä sitten sitä stressiä ja huolta on paljon ja se myöskin sairastuttaa monet. Ja varmaan tämä edelleenkin, kun meille tuli viime vuonna niin paljon turvapaikanhakijoita, niin tämä heidän prosessinsa tulee aiheuttaa paljon sitten ongelmia monella tavalla myöskin terveydenhuollossa sitten tulevaisuudessakin ja on jo nyt aiheuttanut. Ja taas me ei tiedetä siitä tulevaisuudesta sitten pidemmälle, että kuinka paljon turvapaikanhakijoita sitten mahdollisesti jatkossa tulee. Että se on vielä ihan kysymysmerkki, että tämmöisiä monia uhkia on olemassa kuitenkin siihen. No sitten vielä näistä traumoista on jotenkin syytä aina uudestaan ja uudestaan puhua, vaikka tämä toisaalta on niin kuin kaikki nämä ikään kuin tietää, mutta sitten me ei kuitenkaan niin kuin tiedetä, että se, että ihmiset oikeasti on elänyt jossakin vainon ja syrjinnän keskellä vuosikausia, ovat joutuneet vankilaan, on kidutettu, ovat joutuneet pahoinpitelyiden, raiskauksien kohteeksi, nähneet sotaa ja väkivaltaa, niin jotenkin se on meille semmoista fiktiota, että me kyllä voidaan sitä kuvitella ja jopa uutisissa se on jotenkin fiktiota, mutta että se, että sitä on vaikea niin kuin oikeasti niin kuin tajuta, että sitä tapahtuu joillekin ihmisille koko ajan ihan tällä hetkelläkin. Että me eletään täällä jotenkin niin turvassa ja ollaan niin erilaisessa maailmassa, että esimerkiksi kun meillä on myöskin lääketieteen opiskelijoita aina silloin täällä 3 viikon välein aina viikon kerrallaan,
joka kerta, melkein aina kun he on ollut sen viikon, niin he sanoo sitten jälkeenpäin, että he ei olisi ikinä uskonut, että minkälaista se pakolaisten elämä on ja että minkälaisia kokemuksia heillä sitten on. Että se jotenkin tulee todeksi vasta siinä, kun kuulee niiden ihmisten kokemuksia ja kertomuksia ja kun ne ihmiset itse niistä kertoo. Ja sitten myöskin tämä pakomatka vielä, että se on todella rankka ja traumaattinen monella ja muistaakseni, en muista kuinka monta tuhatta, mutta oliko peräti 7000 ihmistä, kun on parin vuoden aikana hukkunut Välimereen. Että sitäkin on vaikea ymmärtää ja käsittää, että kuinka traumaattista se kaikki on, mitä muuta siellä kaikkia tapahtuu myös. No sitten se, että sen lisäksi, että ihmisillä on paljon traumoja, niin he on menettänyt paljon, että monilta meidän potilailta lähes kaikilta on surmattu perheenjäseniä ja läheisiä ihmisiä tai heitä on kateissa. Ja koti ja omaisuus on mennyt kaikilta, se on joko takavarikoitu tai jouduttu myymään tai jotain muuta. No, ammatilla ei ole täällä merkitystä, että jos on ollut joku maanviljelijä tai kenraali Afganistanissa, niin sillä ei paljonkaan, sitä ei paljon hyötyä täällä Suomessa. Tai monet muut ammatit, mistä ei sitten, että täytyy jotenkin aloittaa elämä alusta. Samaten koko kieli ja kulttuuri, että ihminen joutuu niin kuin aloittaa elämänsä ihan uudestaan kielen oppimisesta lähtien. Ja sitten on näitä terveysongelmia monilla. Erilaisia on fyysisiä sairauksia, vammoja, eri asteisia, jotka sitten vaikuttaa siihen, että miten sitten siitä pitäisi lähteä ponnistamaan täällä uudessa maassa. Pitäisi ryhtyä opiskelemaan, selviytymään täällä, löytää työtä ja oma paikkansa ja täällä ja oppia puhumaan ja löytää niitä verkostoja ja ihmisiä. Että se on aika haastava tilanne ja kaikki tämä johtaa siihen, että hyvin helposti ihminen sitten voi myös sairastua tai voi tulla ongelmia, myös mielenterveydellisiä. No, traumaperäisestä stressihäiriöstäkin aina täytyy jotenkin puhua uudestaankin, koska vaikka sekin on monille tuttu asia, mutta että sekin on jotenkin niin monisyinen ja monisäikeinen, että sitä on silti joskus vaikea ymmärtää ja tunnistaa. Eli sehän tarkoittaa sitä, että kun ihminen on kokenut jotakin hyvin järkyttävää, pelottavaa, henkeä uhkaavaa, tullut kidutetuksi, raiskatuksi tai nähnyt jotakin ihmisten tappamista tai muuta, niin se ikään kuin se tapahtuma jää ihmisen mieleen ja kehoon kummittelemaan sillä tavalla, että se häiritsee koko ajan. Ihminen on semmoisessa jännitystilassa ja se mielikuvissa toistuu tai erilaiset tapahtumat muistuttaa siitä. Esimerkiksi meillä nyt kun oli uusi vuosi, niin monet potilaat on kertonut, että he koki, että ikään kuin he oli pommituksessa, vaikka he oli jotkut heräsivät siihen, kun he oli nukkumassa ja he näki unta, että he on pommituksissa ja sodassa. Mutta jotkut, jotka oli hereillä, niin sanoivat, että vaikka he tiesi, että tämä on nyt ilotulitus, niin ei voinut mitään, että tuli semmoinen kauhu ja paniikkiolo, vaan väistämättä siitä huolimatta. Mutta monet muut arkipäiväiset asiatkin aiheuttaa tämmöistä jännitystä. Myös se, että se tosiaan toistuu sitten painajaisunissa tai päivisin erilaisissa tilanteissa. Ja voi olla niin, että sitä ei huomaakaan, että se voi olla joku melu tai joku kuulee jonkun puhuvan jostain asiasta tai näkee poliisin tai jonkun muun, joka muistuttaa siitä traumasta, mikä on siellä kotimaassa ja tulee semmoinen kauhu ja paniikkiolo siitä. Ja kun ihminen on tämmöisessä jatkuvassa jännitystilassa, niin sitten on vaikea keskittyä mihinkään muuhun. Ja tosiaan, että tämä on tämmöinen pitkä ja invalidisoiva häiriö, joka voi todella uhata ihmisen työkykyä ja vointia kovasti. Ja lisäksi aiheuttaa tämmöistä vetäytymistä ihmissuhteista ja sitä kautta niin se pahenee se tilanne entisestään. No vielä lyhyesti, tässä on tämmöinen yhteenveto tämmöistä hollantilaisesta tutkimuksesta, joka oli siellä tehty sitä varten, että ministeriö halusi kuulla, että kuinka paljon tarvitaan niin kuin psykiatrisia palveluja pakolaisille. Ja siellä oli sitten kerätty aika monia tutkimuksia siitä, että kuinka paljon pakolaisilla olisi psyykkisiä häiriöitä. Ja he päätyivät tämmöisiin lukuihin. Tämä on nyt aika uusi, tämä on viime kesänä tehty. Ja että se PTSDn yleisyys olisi pakolaisilla noin 13-25%. Ja masennuksen yleisyys 8-25, että nämä haitarikkin on aika isoja ja eri tutkimuksissa on hyvin erilaisia tuloksia. Mutta että joka tapauksessa ne oli niin kuin isompia kuin hollantilaisella väestöllä noin yleensä ja voi olettaa, että myöskin Suomessa
tämä tilanne on vähän samanlainen. Mutta sitten ne on myöskin eri maahanmuuttajaryhmillä, ne ongelmat on erilaisia ja pakolaisillakin. Mutta on viitteitä siitä, että psykoositkin olisi pakolaisilla yleisempiä ja myös ahdistuneisuushäiriöt ja myös toisen polven maahanmuuttajilla voi psyykkisiä häiriöitä tai luultavasti on enemmän kuin valtaväestöllä. Ja meillä Suomessa on maamututkimus, jossa todettiin vähän samanlaisia tuloksia myös, eli siinä huomattiin, että tai erityisesti kurdien ryhmässä todettiin paljon mielenterveysongelmia, ja siitä maamusta heräsi myöskin se huoli, että tunnistetaanko niitä mielenterveysongelmia riittävästi, ja saavatko ihmiset sitten hoitoa, jos niitä tunnistetaan. Ja sitten tämmöinen erikoisryhmä oli somalit, joilla taas sitten näytti, että mielenterveysongelmia on vähemmän kuin suomalaisella perusväestöllä, ja joka herätti sitten kysymyksiä siitä, että onko se näin, ja voi ollakin, että on, ja jos on, niin miksi on. Että ajateltiin, että ehkä tämä yhteisöllisyys suojelee heitä myös jonkun verran. Voi olla sitäkin, että ei uskalleta kertoa niistä ongelmista, että myöskin tämä häpeä leima voi olla siinä pelkona. Voi olla myös niin, että ne ilmenee sitten eri tavalla, esimerkiksi somaattisina oireina, joita ei sitten tunnisteta tai johtaa johonkin toisenlaisiin hoitoihin esimerkiksi. Mutta maamusta tuli se huoli, että maahanmuuttajien mielenterveyspalvelujen tarve ja tarjonta ei kohtaa toisiaan. No, miten sitten, niin kun nyt jos ajatellaan, että pitäisi tunnistaa niitä mielenterveysongelmia, niin miten se sitten tapahtuu ylipäätänsä? No, ensimmäinen pitäisi olla jotenkin sellainen tilanne, missä se on mahdollista tehdä. Eli pitäisi olla jotenkin rauhallinen tilanne, missä voidaan keskustella ja arvioida sitä asiaa. Ja silloin, kun puhutaan tämmöisistä hyvin arkaluontoisista, vaikeista, henkilökohtaisista asioista, niin pitäisi olla myöskin aikaa riittävästi, että meillä nykyään ei tuntu, että missään ei ole koskaan riittävästi aikaa, ei suomalaisillekaan, mutta että ei varsinkaan maahanmuuttajille, koska sitä aikaa tarvittaisiin vielä enemmän kuin esimerkiksi tulkkia pitäisi käyttää. Eli se asioimistulkki pitäisi olla aina varattuna, ei ketään sukulaista eikä varsinkaan lasta. Ja sitten myöskin, että sille potilaalle tai asiakkaalle olisi sitten jotenkin tiedossa, että mikä tämä nyt on tämä palvelu, missä hän on ja mitä varten hän täällä on. Eli osattaisi kertoa siitä, mitä me tehdään ja missä me työskennellään. Et esimerkiksi psykiatria on hyvin monille pakolaisille aika tuntematon ja pelottava asia, että monissa maissa ei ole tämmöistä psykiatrista hoitojärjestelmää kuin Suomessa tai muissa länsimaissa. Ja psykiatria koetaan niin kuin sillä tavalla pelottavaksi ja uhkaavaksi. Ajatellaan, että leimautuu hulluksi, jos tarvii psykiatrista hoitoa, ja monet pelkää, että heidät nähdään siellä odotustilassa esimerkiksi, ja siitä jo seuraa jotakin ongelmia. Ja siitä voi seuratakin, että se tietysti on syytä ottaa huomioon, että joku voi sitten kertoa siitä eteenpäin, ja siitä voi tulla ongelmia. No, se, että on sitten aikaa kuunnella ja kuulla sitä ihmistä, mistä oikeasti, mitä ongelmia hänellä on ja onko ne psyykkisiä ongelmia vai mistä on kysymys, se on aika tärkeä asia. Ja se, että se ihminen uskaltaisi kertoa, niin siihen tarvitaan semmoinen oikea asenne, että on jotenkin, vaikuttaa ystävälliseltä. Ja niin kuin Kirsti tuossa kertoi, että on niin kuin, että sille potilaalle tulee semmoinen tunne, että häntä halutaan auttaa, niin se on aika tärkeä kysymys. Aina se ei meillä välttämättä tule meidän järjestelmässä. Ja joskus myöskin tämä ihan suomalainen palvelukulttuuri, varsinkin aikaisemmin, oli sellaista, että me ollaan hyvin totisia ja jäykkiä, ja jotkut ihmiset voi kokea sen hyvin pelottavaksi, jotka tulee eri kulttuureista, että me ei helposti hymyillä, kun me keskustellaan ihmisten kanssa, tai ja jos, varsinkin jos jännitetään, niin me voidaan näyttää vielä töykeämmiltä ja tylymmiltä, että tai se, että mennään hyvin suoraan asioihin, niin sekin voi tuntua hyvin tylyltä tai loukkaavalta jostakin toisesta. Tässä ehkä asiat on jotenkin muuttumassa, että varsinkin, ja ehkä se muutos alkaa kaupan kassoista, että näyttää siltä, että kaupan kassat nykyään katsoo, tervehtii ja hymyilee ja toivottaa hyvää päivänjatkoa. Ja että jos se niin kuin muutkin oppii tämän, niin voi olla, että tässä on toivoa tämän palvelukulttuurin kehittämisen suhteen myöskin sit jatkossa. Mutta että se tilanne pitäisi olla sellainen, että siinä jotenkin ollaan mukavasti ja tuntuu siltä, että
että siinä on hyvä olla. Ja myöskin se tila pitäisi olla sellainen, ettei se vaikuta, ettei se ole kauhean kolkko ja tyly, vaan että se on jotenkin vähän kotoisan oloinen, ettei se muistuta esimerkiksi jotain kuulusteluhuonetta tai selliä, missä ihmiset on ollut. Ja se, että ollaan sillä tavalla, että nähdään kaikki toisensa tämmöinen kolmioasetelma on yleensä hyvä. Ei myöskään niin, että ollaan ihan niin kuin vastakkain ja tuijotetaan toinen toisiaan. Sekin voi jo ruveta muistuttamaan sitä kuulustelua joskus, että meillä ainakin professori aikana opetti jo ihan suomalaistenkin psykiatrisessa hoidossa, että on hyvä tämmöinen, että ollaan vähän sivuttain, että silloin ihmisten on hyvä puhua ja kertoa. No, monilla potilailla, ja tuntuu, että varsinkin kiintiöpakolaisilla yleensä on hyvin suuret odotukset siitä, että mitä tämä suomalainen terveydenhuolto pystyy järjestämään, ja siitä voi tulla paljon pettymyksiäkin sitten. Toisaalta psykiatrian suhteen ei välttämättä ole paljon odotuksia, kun ei siitä välttämättä tiedetäkään paljon mitään. Ja kaikki, mitä mä tässä kerron, niin tämä on tämmöistä yleistystä, että on olemassa vaikka psykiatria tai psykiatrisia hoitajia, jotka tulee taas jostakin pakolaismaista, että mitkään asiat ei koske kaikkia ihmisiä, vaan kaikki ihmiset on yksilöitä ja erillisiä ja erilaisia. Mutta usein niissä maissa, mistä meille pakolaisia tulee, niin nämä jotenkin on yleisempiä tällaisia olettamuksia. Eli on paljon pettymyksiä, voi myöskin tulla siitä, että halutaan jotain sellaista, mitä ei voida saadakaan, voidaan parantaa jotakin sellaisia vammoja, mitä ei voidakaan parantaa ja kaikkea tällaista. Toisaalta sitten nämä pelot ja tämä leimautuminen, lääkkeitä, monet pelkää psyykelääkkeistä, on monilla sellainen ajatus, että psyykelääkkeet tekee ihmisen hulluksi ja silloin ei uskalletakaan niitä käyttää eikä uskalleta sanoa sitten esimerkiksi lääkärille, että ei uskalleta käyttää, vaan sitten jostakin vaan ilmenee, että niitä ei olekaan käytetty sitten joskus myöhemminkin. Mutta myöskin, ja pakkohoito on semmoinen pelko esimerkiksi, tässä ihan joku aika sitten meillä oli semmoinen rouva, joka on jo pitkään ollut hoidossa, ja mä sitten ehdotin, kun meillä on sairaanhoitaja, että hän voisi käydä siellä sairaanhoitajan kanssa keskustelemassa tiheämmin, kun hän saisi paremmin aikoja, ja voisi ehkä kertoa, että siitä voisi olla enemmän hyötyä siitä hoidosta, ja hän ensin kieltäytyi jyrkästi, ja sitten myöhemmin vasta selvisi, että se kieltäytyminen perustui siihen, että hän siitä sairaanhoitajasanasta tuli hänelle mieleen jo pakkohoito, kun hänellä oli jotakin huonoja kokemuksia, että joku sukulainen oli joutunut pakolla hoitoon ja sitten vielä oli mennyt kaikki hyvin huonosti. Eli kaikki tämmöiset pelot siellä taustalla vaikuttaa. Eli paljon tarvitaan semmoista tietoa kertomasta, mitä tämä on, mihin tällä pyritään vaikuttamaan tällä psykiatrisella hoitolla ja siihen tarvitaan sitä aikaa. No sitten myöskin hoitohenkilökunnalla on omat ongelmansa, tässä jo Kirsti myöskin puhui näistä jonkin verran, mutta on ihan myöskin rasismia löytyy meistä kaikista, että meillä kaikilla on omia ennakkoluuloja ja pelkoja muunlaisia ihmisiä kohtaan ja ne on hyvä tunnistaa, jotta ne ei sitten häiritsisi ja vaikuttaisi siihen omaan työhön ja työskentelyyn. Mutta sitten on myöskin ihmisiä, jotka vielä käyttäytyy rasistisemmin kuin toiset, että jotkut sitten oikeasti kohtelee potilaita esimerkiksi huonosti tai käyttäytyy epäystävällisesti ja tylysti. Tai potilaat ei saa aikaa jonnekin tai heille ei varata tulkkia tai kaikenlaista tapahtuu sellaistakin, mikä vaikuttaa sitten siihen lopputulokseen ja saako ihmiset apua. No sitten myöskin on pelkoja erilaisia kulttuureita ja uskontoja kohtaan. Ja myöskin tämmöisiä stereotypioita, että jotkut ihmiset on aina sitten samanlaisia kuin tulee jostakin, että oletetaan, että Irakista kaikki, jotka tulee, niin on muslimeita tai mitä tahansa sellaista, mikä ei sitten aina pidä paikkaansa. Että aina pitäisi kohdata se ihminen erikseen juuri semmoisena kuin hän on ja kysyä häneltä siitä hänen tilanteestaan. On hyvä tietää kulttuureista jotakin, että esimerkiksi on Ramadan aika olemassa islamin uskossa, jolloin paastotaan ja johon voi liittyä omia tiettyjä asioitaan, esimerkiksi että miten ihmiset käyttää lääkkeitä silloin tai muuta, mutta että ei kannata olettaa liikaa. No sitten on tämä. Ja kaksi ongelmaa tässä minusta tässä pakolaisten ja traumatisoituneiden ihmisten
ja maahanmuuttajien tutkimisessa ja hoidossa on se, että myöskin on nämä traumat, että me ei haluttaisi kuulla ja tietää näistä. Ei ole kiva kuulla siitä, että ihmisiä tapetaan tai on sotaa tai miten ihmiset käyttäytyy toisiaan kohtaan. En tiedä, kuinka moni katsoi esimerkiksi eilen ihan näistä suomalaisten sotatraumoista tuli se elokuva tai dokumentti. Mutta että se on ollut meillä Suomessakin ongelma aikanaan, että niistä ei silloin, kun ihmiset traumatisoitu sodassa, niin niistä ei saanut puhua ja se oli sitten häpeä ja sitten se moninkertaisesti sen niiden traumojen vaikutuksen, että me koitetaan niin välttää tämmöisistä ikävistä asioista puhumista ja olisi paljon kivempaa tehdä jotakin semmoista, joka ei tunnu niin ahdistavalta ja pahalta, mutta kun oikeasti tämmöisiä asioita kuitenkin on, niin jotenkin ne pitäisi voida ottaa puheeksi ja käsitellä. Ja sitten tietysti tämä, että etukäteen pitää tietää potilaan kulttuurista kaikki, niin se ei ole sitä kulttuurista kompetenssia ollenkaan, että on todella hyvä tietää jotain, mutta kukaan ei voi tietää kaikkia ja siitä tulee vaan semmoinen oma painolastinsa, jos yrittää liikaa. No miten sitten tunnistaa niitä mielenterveysongelmia? Toisinaan ihmiset hakee apua, he kokee, että he on masentuneita ja he hakee apua siihen tai he kertoo, että he kuulee ääniä ja se on ongelma. Mutta että harvoin se tulee ihan niin suoraan, vaan että siinä saattaa olla jotakin monia mutkia siinä matkassa, että usein ne on jotakin fyysisiä vaivoja, mitä ensin valitetaan tai muistiongelmia tai keskittymisvaikeuksia tai jotakin muuta. Ja usein sitä ihmistä on tutkittu jo monessa paikassa, jos ajatellaan esimerkiksi erikoissairaanhoitoa, niin ennen kuin se ihminen tulee sitten sinne. Ja sitten on päädytty siihen, että tässä on varmaan jotakin psykiatrista, johon tarvittaisiin psykiatrista hoitoa. Niitä vaivoja voi olla hyvin monenlaisia. Kivut on hyvin tavallisia. Ne kivut voi olla tietysti ihan somaattisperäisiä, mutta ne voi olla myöskin psykogeenisia tai ne voi olla semmoinen soppa ihan kaikkea mahdollista. Ja kun ihmisillä on vammoja, niin niistä tulee paljon kipuja. Sitten on erilaisia kohtauksia, kaikkia hengenahdistusta, hyperventilaatiota, tajuttomuuskohtauksia, jotka tietysti joskus voi olla myöskin somaattisperäisiä ja on hyvä tutkia niitä, koska monta kertaa myöskin pakolaisilla ihan nämä somaattiset sairaudetkin jää kunnolla tutkimatta. Että on tärkeää myös se, että ei ajatella, että ne on joko tai, vaan saattaa olla ihmisillä molempia, voi olla fyysinen ja psyykkinen sairaus päällekkäin ja ei pidä laiminlyödä silloin kumpaakaan. No, oppimisvaikeudet on tavallinen ongelma, muistivaikeudet, nukkumisvaikeudet, väsymys, ärtyneisyys, sitten voi olla raivokohtauksia, tietysti itsetuhokäyttäytymistä, itsetuhoajattelua, kuolemantoiveita. Ihmiset voi käyttäytyä väkivaltaisesti, aggressiivisesti tai sitten he voi vetäytyä niin, että siitä tulee ongelmia. Sitten voi olla harhaluuloja, kuuloharhoja, kaikkea mahdollista. Myöskin näissä on se ongelma, että nämä usein, niin kun jos Suomessa, jos ollaan vieraassa kulttuurissa, niin kun ei saa niin kun sellaista palautetta, silloin jos rupeaa tuntumaan jotenkin oudolta tai rupeaa käyttäytymään oudommin, niin ne helposti niin kun riistäytyy käsistä ja pahenee nämä oireet. No yleensä kannattaa lähteä keskustelemaan enemmän niistä arkipäivän asioista ja ongelmista, että miten esimerkiksi nukkuu ja miten se arki sujuu, näkeekö painajaisia. Yllättävän hyvä kysymys on se ihan se nukkuminen ja tarkemmin, että kuinka paljon nukkuu ja herääkö yöllä ja näkeekö painajaisia. Siitä saa jo aika paljon käsitystä, kuinka jännittynyt tai onko sillä ihmisellä traumaoireita. Ei niin, että kaikki ihmiset, joilla olisi joku psyykkinen häiriö, niin nukkuisi huonosti, mutta hyvin suuri osa. Ja siitä saa jo aika paljon käsitystä, että mikä se tilanne on. No sitten toinen asia, mistä saa aika paljon tietoa, on se, että pystyykö hän esimerkiksi kielikurssilla oppimaan, pystyykö hän olemaan siellä kurssilla ensinnäkin. Jotkut ei pysty ollenkaan olemaan, pitää lähteä aina vähän väliä pois ja on vaikea olla muiden seurassa. Ja siinä kannattaa ottaa huomioon se, että monissa maissa, niissä maissa, mistä pakolaiset tulee, niin ihan koulutilanteet voi olla hyvin traumaattisia ihmisille, että siellä on tapana, että oppilaat pahoinpitelee lapsia ja siellä täytyy pelätä koko ajan. Ja ne koulussa tai kurssilla olemiset tilanteet voi muistuttaa sit niin paljon jo niitä traumoja, että se voi liittyä ihan siihenkin. Mutta se voi olla myös sitä, että
on vaikea keskittyä tai jotkut asiat koko ajan tunkee mieleen sillä tavalla, että ei pysty kuuntelemaan ja on, tai se, että on vaikea olla ryhmässä muiden seurassa. Kaikki tämmöiset voi vaikuttaa, että sitten niitä voi selvittää, että mikä se on siinä tilanteessa, joka aiheuttaa sitä ongelmaa. Tai muutenkin nämä sosiaaliset suhteet, miten kotona pystyykö olemaan perheen ja lasten kanssa, jos on lapsia, tai pystyykö tapaamaan ystäviä, vai, ja jos pystyy, niin tuleeko niissä jotakin ongelmia helposti. Näistä voi saada paljon semmoista tärkeää tietoa, mikä auttaa sitten hahmottamaan sitä häiriötä. Ja mistä sitä tietoa saa, niin sitä saa nyt tietysti sieltä potilaalta parhaiten, mutta silloin pitää olla aina se hyvä tulkki mukana, että se tulkin käyttö on tosi tärkeä asia ja että on riittävästi varattu aikaa siihen tulkkaukseen. Mutta sitten voidaan tavata myöskin perheenjäseniä, että meillä on monia tilanteita, joissa on potilas kertoo, että hän voi jo ihan hyvin ja ei nyt ole enää mitään ongelmia, mutta sitten kun vaimo tulee esimerkiksi vastaanotolle, hän sanoo, että se on edelleenkin hyvin hermostunut ja hajottaa kotona välillä tavaroita, mutta potilaat jotenkin kokee, että hei, lääkäriä tai hoitoa henkilökuntaa miellyttääkseenkin, he voi sanoa, että nyt jo voidaan paremmin, että nyt täytyy jo voida paremmin, kun ollaan jo käyty hoidossa niin ja niin paljon. Että ne perheenjäsenet on semmoinen tärkeä tietolähde, mutta se voi olla myöskin toisinpäin, että voi olla, että tulee siitä potilaasta sellainen käsitys, että hän voi hyvin huonosti ja että siellä asiat on hyvin hankalasti kotona, mutta sitten kun tapaa perheenjäseniä, niin siellä se sujuukin paremmin se tilanne. Tai sitten samalla tavalla voi olla koulussa tai kielikurssilla opettajat, että heidän kanssa voi olla hyvä olla yhteydessä ja kuulla, että mitä siellä tapahtuu. Ja aika paljon me ollaan yhteydessä näihin kieliopettajiin Tampereella myöskin ja silloin varsinkin, jos on sellaisia potilaita, joilla on enemmän ongelmia. Ja se on myöskin tärkeää, että ihmiset voisivat sitten kuitenkin jatkaa siellä kursseilla, että jos on vaikeuksia, niin ei tarvitse jäädä kotiin sairaslomalle, koska se, jos ei ole ketään muita ihmissuhteita tai muuta mielekästä tekemistä, niin se voi olla vielä vaarallisempaa kuin se, että yrittää sinnitellä kurssilla, vaikka siellä on vähän vaikeuksiakin. Ja jotkut sitten, kun ne aikansa sinnittelee, niin se lähtee ihan hyvin sujumaankin. Ja välillä ihmisillä on myös se käsitys siellä kurssilla, että he ei opi mitään ja he silti kuitenkin oppiikin, että se omakin arviointi voi mennä pieleen, että silläkin tavalla se on ihan hyvä. Mutta myös tämä sosiaalitoimi on tärkeä tiedonlähde, mitä siellä tapahtuu, kuinka asiat sujuu ja myöskin sen kannalta, että jos on hyvä yhteistyö, niin voidaan, kun siellä tulee helposti, no nyt ei ehkä toimeentulotuen kanssa enää tule niin paljon ongelmia kuin tai näiden perustukien, kun ne siirtyy Kelalle, mutta että edelleenkin sielläkin varmaan tulee konflikteja välillä, niin voi myös niitä selvitellä ja joskus sosiaalityöntekijätkin hyvä taas tietää, että miksi se potilas on niin ärtyisä tai kiukkunen tai hermostuu, koska niissä viranomaistilanteissa just helposti aktivoituu tällaiset kidutus- tai pahoin- tai vainotilanteet tai jotkut, missä kokee, että kohdellaan huonosti ja väärin ja vaikka ei sitten välttämättä kohdeltaiskaan aina, niin siitä tunne tulee ja sitten kun se menee päälle, niin siitä on vaikea päästä pois. No sitten se lähete myöskin on yksi tärkeä, jos nyt ollaan erikoissairaanhoidossa, tai mä en tiedä, mistä nyt sitten puhutaankin tulevaisuuden sote-maailmassa, onko enää erikoissairaanhoito vai perusterveydenhuolto vai mitä on, mutta että jos joku on arvioinut sitä tilannetta, niin kannattaa ne myöskin etukäteen ottaa huomioon, koska ihmiset ei välttämättä halua puhua niistä vaikeista traumoista, vaikka nyt kidutuksesta, niin joka kerta aina uudestaan ja uudestaan, että voi kysyä sitten, että täällä jo on tämmöisiä tietoja, että pitääkö nämä paikkansa ja näistä ei nyt tarvitse puhua uudestaan, että me voidaan sitten puhua myöhemmin, jos on tarpeen, mutta ei aina joka kerta tarvitse käydä niitä asioita läpi, koska se voi olla myöskin hyvin kuluttavaa ja myöskin traumatisoivaa, jos ne asiat jää sitten silleen. No diagnostiikasta en puhu sen enempää, koska Venla-lehti puhuu siitä sitten iltapäivällä, mutta sen verran mainitsin, että meillähän on tämä ICD-10 diagnoosiluokitus. Mutta sitten tässä uudessa DSM-5 on tämä kulttuurinen haastattelu, josta Venla tosiaan kertoo sitten tarkemmin, joka on todella hyvä lähtökohta, ei pelkästään niin kuin psykiatriseen diagnostiikkaan, vaan myöskin ihan melkein mihin tahansa potilaiden haastatteluun tai asiakkaiden haastatteluun. Ja sitten toinen on tämä kulttuuri- ja psykiatrinen diagnostiikka-käsikirja, joka on Ruotsissa Transkulturellt Centrumissa tehty ja joka on tuolla suomennettu sitten psykiatriyhdistyksen transkulttuurisessa jaoksessa ja siitä voi myöskin löytää semmoisia tapoja keskustella ja haastatella ja miettiä niitä asioita, mitkä näille ihmisille voi olla tärkeitä.
No se ongelma on se helposti, että kun on niitä psyykkisiä ongelmia, jotka voi liittyä kaikkeen siihen, mistä tuossa kerroin jo aikaisemmin, kun on paljon stressitekijöitä, ihmiset sairastuu helpommin, niin siitä seuraa näitä muisti- ja oppimisvaikeuksia, kielen oppimisvaikeuksia. No se tuntuu häpeälliseltä ja vaikealta ja sitten vetäydytään ihmissuhteista ja jäädään yksin ja se yleensä se yksin oleminen pahentaa psyykkisiä häiriöitä ja ongelmia. Se voi olla ihan semmoinen perustavan laatuinen asia siinä, että miksi asiat menee huonompaan suuntaan ja miksi häiriöt menee huonommaksi. Eli olisi tärkeää, niin kuin tämä noidankehä, Tarja Halonen tuossa puhui siitä, että voi olla tämmöisiä myönteisiä kehityskulkuja, niin tämänkin voi kääntää tosiaan myönteisemmäksi niin, että joihinkin näihin kohtaan pystytään vaikuttamaan sillä tavoin, että ihminen pystyy sitten voimaan rauhoittuun ja pystyy vähitellen voimaan paremmin ja keskittymään ja oppimaan jotakin ja saamaan siitä sitten uutta itsetuntoa ja pystyy olemaan taas enemmän muiden seurassa ja asiat lähtee sujumaan paremmin. Ja tätä näkee myös paljon sitten vähitellen, mutta myöskin yksi ihan sen perusasia on se, että siinä tarvitaan aikaa. No sitten kysymys siitä, että milloin sitä hoitoa tarvitaan ja tarvitaanko sitä ja tarvitaanko psykiatrista hoitoa, niin semmoinen nyrkkisääntö voisi olla, että jos se häiritsee huomattavasti arkipäivän toimintoja ja ihmissuhteita, niin se on semmoinen asia, milloinka on jotakin syytä tehdä. Ja, mutta että sitten kaikissa tilanteissa, vaikka se näyttäisi hankalaltakin, ihmisillä on, pakolaisilla varsinkin, on paljon kriisitilanteita, on, heillä on paljon tilanteita, että siellä lähiomaisia tai tuttavia kuolee pommiräjähdyksissä tai tapahtuu jotakin tällaista, niin kaikkia niitä ei tarvitse hoitaa missään, ei tarvitse ihmisiä lähettää psykiatriseen erikoissairaanhoitoon, tämmöiset kriisit ihmisillä menee usein ohi, mutta voi olla, että siihen tarvitaan tukea ja se tuki voi olla jotakin muutakin kuin psykiatrista hoitoa. Mutta se tuki on tärkeää, että ihminen sit pääsee siitä eteenpäin ja selviää. Joskus toki voi tarvita sitten ihan hoitoakin, jos se osuu vaikeaan paikkaan, mutta ei aina. Ja tietysti se, jos se uhkaa myöskin ihan tätä, että ihminen ei pysty käymään kielikurssilla tai työssä, niin se on tietysti se juttu, milloin pitää olla valppaana ja katsoa, ettei se tilanne pääse karkaamaan käsistä. Ja sitten toisaalta, että onko se sitten, onko sitä hoitoa sitten tarjolla, niin se on sitten toinen kysymys, että välttämättä olen ainakin kuullut, mitä on eri puolilla Suomea käynyt kuulostelemassa, että välillä sitten psykiatrisessa erikoissairaanhoidossa esimerkiksi koetaan, että ei osata hoitaa tai näin kuulu meille tai jotakin sellaista, että olisi tärkeää, että sitten on joku, joka ottaa kopin siitä tilanteesta ja ettei se ihminen jää sitten vaille hoitoa, koska siitä voi seurata sitten paljon ongelmia. Ja tosiaan, että se hoidon tarve pitää arvioida nimenomaan sen häiriön vaikeusasteen perusteella. Ei niin, että jos ihmistä on kidutettu, niin ajatellaan, että hän automaattisesti tarvitsee jotakin psykiatrista pitkäaikaista hoitoa tai kuntoutusta. Että voi olla, jotkut ihmiset selviää kidutuksestakin ihan hyvin, eivätkä tarvitse hoitoa. Tai on niitä ihmisiä, joilla sitten käy niin, että vaikka he ikään kuin selviää, niin saattaa olla, että se tulee vasta muutaman vuoden päästä, jos tapahtuu joku trauma. Meillä on sellaisia potilaita, jotka ovat joutuneet liikenneonnettomuuteen tai pahoinpidellyksi joskus monen vuoden päästä siitä. Ja sitten kaikki ne traumaoireet tulee esille ja tulee semmoinen traumaperäisen stressihäiriön oirekuva, jota voidaan tarvita hoitaa. Mutta ei sitä voi hoitaa silloin, jos ihmisellä ei ole oireita. Ja usein ihmisellä ei ole silloin myöskään semmoista hoitomotivaatiota, että silloin on hyvä hoitaa, kun se yhteistyö sujuu parhaiten. Se ajoitus on siinä myös tärkeä asia. Ja sitten tämä somatiikka on tärkeä puoli, että ihmisillä, niin kuin jo tuossa kerroin, niin voi olla fyysisiä ja psyykkisiä sairauksia samaan aikaan. Ja sitten voi olla myöskin näitä somatisaatio-oireita monilla, että heillä ei ole niin kuin sellaista somaattista fyysistä sairautta, jonka pitäisi aiheuttaa niin paljon toimintakyvyttömyyttä tai oireita, esimerkiksi selkävaivat on monta kertaa tällaisia tai muut, mutta silti he voi huonosti, eivätkä pärjää ja selviää. Ja silloin myös se yhteistyö sinne somaattiselle puolelle on tärkeää.
No sitten se ihmisen häiriö ja sairaus vaikuttaa aina myöskin ympärille ja perheisiin, että on tärkeää muistaa ne lapset ja perhe, että nämä traumat helposti siirtyy sukupolvilta toisille ja puhumattomuus ja monet ongelmat, että se hoito on siinä mielessä tärkeää. No sitten tämmöisiä erityisasioita on vielä. Erityiskustannuskorvaukset on hyvä muistaa, että valtio maksaa kunnille näitä erityiskustannuskorvauksia pakolaisten hoidosta, jotka aiheuttaa huomattavia kustannuksia. Muistaa, että jos todetaan psyykkinen häiriö, niin kelaterapia on nykyään mahdollinen myöskin, mutta että se ei ole yleensä mahdollista, että ihmistä voitaisiin suoraan lähettää, koska ihmisillä ei ole tietoa siitä, mitä on terapia ja psykoterapia, niin siinä tarvitaan aika paljon semmoista pohjatyötä ennen kuin joku ihminen on valmis sitten siihen, että voisi tämmöistä pitkää, kallista, tiivistä prosessia aloittaa. No vaitiolovelvollisuudesta on aina hyvä muistaa puhua, koska jos ihmiset pelkää puhua asioista, niin, ja silti he voi pelätä, mutta joka tapauksessa siitä on aina hyvä puhua, että se voi tuoda sitä luottamusta lisää. Erilaisia lausuntoja tarvitaan joka paikkaan ja arvioita, ja se on joskus riesakin, koska niistä ei välttämättä sitten ole mitään hyötyä, ja ne voi tuoda turhia ristiriitoja siihen hoitosuhteeseen. En nyt puhu niistä kuitenkaan sen enempää. Tämmöinen kuva, joka muistuttaa siitä, että oltaisiin tasa-arvoisia terveydenhuollossa, niin ei välttämättä toteudu sillä, että kaikki saa samat palvelut. Et sen takia esimerkiksi Paloma on todella tärkeä ja hyödyllinen asia, että me muistetaan se, että jos ihmiset saa samat palvelut, niin voi käydä niin, että joku ihminen jää vaille palveluita kokonaan. Että jos ei ole sitä tulkkia paikalla tai jos kohdellaan huonosti tai ei ole riittävästi aikaa tai ei tunnisteta niitä potilaan tarpeita, niin voi olla, että huonosti käy. Tämä myös toisinpäin. Kirjallisuudesta vielä Istanbulin pöytäkirja kannattaa muistaa, siis se on kidutettujen hoidon tutkimisen käsikirja, ei niinkään hoidon, siis tutkimisen. Sitten on tämä kulttuurit ja lääketiedekirja, jossa on paljon artikkeleita tästä asiasta. Ja ihan vielä lopuksi se, että onneksi Paloma tulee tuomaan vielä paljon lisää niin kuin tietoa ja koulutusta ja kaikkea tähän, mutta ei tarvitse sitä osaamista, mitään mahdottomia ei tarvitse osata. Ja tietää vaan, että ihan semmoisilla perustiedoilla ja maalaisjärjellä ja oliko se tolkku, mistä se Tarja Halonen puhui, niin se on minusta juuri hyvä, että se on ihan tärkeä, mutta se tuntuu, että joskus häviää pakolaisten kanssa. Me jotenkin ruvetaan käyttäytymään ihan kummallisesti ja semmoiset ihan normaalit taidot häviää, että ihan niillä pärjää hyvin pitkälle. Että tärkeää on se, että sitä aikaa olisi riittävästi. Tulkkia muistetaan käyttää ja että olisi semmoinen kiinnostuneen, utelias asennoituminen, ystävällinen, että me halutaan kuulla ja auttaa. Mutta myös se, että kun tehdään pakolaisten kanssa työtä, niin se antaa myöskin valmiuksia tähän muuhun. Esimerkiksi siihen, että me osataan kommunikoida paremmin ja me otetaan paremmin huomioon myöskin suomalaisten erityistarpeita, että se ei ole edes, se tuo lisäarvoa myöskin tähän suomalaisten hoitoon. Joo, kiitoksia.